Polmaa. Kenen luo? Adam ja Elton. Koulun jälkeen. Näitkö mitä Elton piirsi? Hä? Miss? Joo, mä näin. Broly karakter. Sorry, joo. Se Broly... Kato, Broly Brothers. eilen mun loppui koulu. Sitten mä menin ajaa. Mun koulu loppui me vietiin viermen todistuksen. Sitten me mentiin Polmaan. Ja sitten kun me syöttiin... Missä koko päivä sinä oikein? Et niin? Aluksi me kerroin, mitä me odotettiin kaikki meidän elämään. Kerro mitä sä teit eilen ja tänään. Eilen koulun jälkeen. Niin. Me mentiin ensin kotiin vieremme todistuksen. Mä sanottiin nää sales. Sitten Adam ja Elton valasi niin ja meni yhteen. Sitten me oltiin sales, ne mä olin ootamassa. Sitten me näin ja sitten me mentiin Polmaan. Adam odas yksi rulla, yksi kokonainen rulla. Ja sit se voi vain 2,5. Ne yhdessä on yksi rulla. Sä et tiedä, bro, melkein tässä ei kokonainen rulla. Mä en tiedä.